Dolce Vito! Tuuko sä täällä vielä teet, me sinne tapat ne kaikki? Mitäs vittua me tehdään hermakalaisesti? Noni. Vittu antaa tulla! Ala-asteella oikeastaan samalla luokalla. Ihan luokkakaveri. Me päätettiin joskus viidennellä tehdä niin kuin ensimmäinen leffa. Mä en tiedä, mikä sitten, mikä takia me haluttiin se tehdä, mutta kuitenkin niin kuin luokkakavereina ja keksittiin vapaa-ajalle jotain muuta tekemistä kuin mitä normaalisti vapaa-ajalla ala-asteella sitten teki. No, on kaikkia jasoneita katsottiin ja niin kuin kauhuleffoja, Evil Deadejä ja muita, ja sitten niitä ihannoitiin niin paljon, että haluttiin koittaa itse tehdä niin kuin samannäköisten jälkeen. Eihän se ihan samannäköisten jälkeen kyllä ollut niin kuin alusta lähtien, mutta pikkuhiljaa se sitten kehittyy. No, meidän eka filmi oli Jasu, semmonen todella yhdessä päivässä kuvattu, semmonen todella pienimuotoinen loppupläjäys. Ja päätettiin vaan testata sitä elokuvan tekemistä. Mitä siellä tapahtuu? Luulet loppuvoitti! Kukas mummo tuolla? Leffot oli oikeastaan niin kuin vähän niin kuin, että lapset vaan leikki siinä kameran edessä semmoista pelleilyä. No, se oli lähinnä sitä, että mentiin niin kuin, otettiin kameraa ja sitten mentiin vähän niin kuin leikkiin, että oli vaan valittu hahmot, että ketä näyttelee ja kuka tapetaan ja sellainen. Se oli oikeastaan ihan sellaista ajanvietettä, ei siinä mitään suurempaa ambitio ollut tehdä mitään elämää suurempaa spektaakkeja. Porukoille sai näyttää, että kato äiti, mitä me tehtiin. Ei niitä oikein, mä uskon, ei kauheasti muita ihmisiä kiinnostunut varmaan, mitä me tehtiin. Ei paljon muille kavereille varmaan niitä näytetty missään vaiheessa. Itselle sai katsoa, että haha, onnistupas hyvin puukotus jossain tai ampuminen. Se oli aina vähän semmoinen hävettävä juttu, jos joku sai tietää, että me ollaan kuvattu jotain tämmöistä. Koulussa puhuttiin, että olen tehnyt joku filmi, että vähän nuorittaa. Ei varmaan vielä mitään kässäriä ollut, vaan joku yksi idea päässä, että tehdään tällä ja tällä. Sitten tehdään joku 5 minuutin lyhäri. Ja oli varmaan vielä pitkä matka siihen, että ensimmäisen kerran käsikirjoituksen mukaan filmejä tehtiin. Sen jälkeen ajateltiin, että perustetaan nyt joku vähän parempi nimi, niin sitten tuli Trash. Varmaan siinä vaiheessa, kun me muutettiin niin nimi Trash-videoksilla jostain niin kuin Hervannan teurastajien jälkeen ja tällainen, niin ne leffat on mun mielestä ollut selkeästi paljon parempia ja mukavampia katsoa. Niin kuin, että
niissä on ruvennut olemaan vähän jotain elokuvallisia elementtejä jo enemmän. Että ne ei ole pelkästään ollut sellaista pelleilyä vaan jossain mettässä. Kun katsoo niitä vanhempia leffoja, niin ne on ihan pelkästään, niitä ei varmaan kukaan muu oikeasti jaksa katsoa kuin me itse. Niin kuin. No tässä videon eka leffohan on Verirahat, jossa vain harvi kyllä ollut mukana. Se oli vitu hyvä leffa. Verirahat oli semmoinen, se kertoo palkkamurhaajasta nimeltä Jakke. Mikä joutuu pomonsa kusettamaksi ja sitten lähtee kostoretkelle ja tappaa siinä sivussa aika monta ihmistä. Missä vittussa ne aseet on homma? Ei minulla ole aseita. Ei oo. Tässä on... Tässä on ne rahat. Missä ne aseet on? Ei minulla ole aseita. Löytyykö niitä? Minä tiedän sopimus. No? Raha mulle, ei mitään sulle. Käykö? Mitä vittua, satana! Sitä lähtien, kun on filmejä tehty, niin se on mun mielestä ensimmäinen semmoinen kunnon filmi, että sitä niin kuin jaksaa jopa vielä nykyäänkin katsoa. Ja sitten tuli Kovat jätkät ykkönen, joka oli niin kuin meidän ensimmäinen iso filmi. Helvetin pitkä filmi. Hirveetä actionia ja kyllä sitä porukkaa kovasti tykkäsi, että niin siinä vaiheessa on vähän jotain mainittaa saavan trash-videon. Ai vittu! No sitten tuli kovat jätkät kakkonen ja... Joka oli tietysti joka suhteessa parempi kuin ykkönen ja tiiviimpiä, entistä raaempia. Vittu! Seuraava, koska se oli tietokoneella koko ajan editoitu ja se oli niin kuin aivan toisesta maailmasta kuvan laadullisesti ja kaikki tekniseltä tasolta. Mutta sitten, no oikeastaan siitä eteenpäin kaikki isommat filmit on ollut aina niin huomattavasti edellistä parempi. Ennen jo digitaalista editointia, niin kun me leikattiin videoilla, niin silloinkin näkyi niin selvästi jo, että on, kehitystä on tapahtunut paljonkin. Ja niin kuin, mitä katsoo jotain juttuja, mitä me saatiin aikaan pelkillä videoilla editoidessa, niin on aika uskomattomia juttuja. Siihen kului ihan älyttömästi aikaa, kun Villen kanssa muodon lattialla niin kuin, kannettiin toisille videot sinne ja editoitiin siellä mukavasti. Kolmea nappia piti painaa yhtä aikaa ja muuta. Sitten tietysti, kun siirryttiin digitaalisiin välineisiin, niin tuo kehitys on niin kuin mennyt koko ajan niin kuin kehittynyt niin kuin eksponentaalisella tahdilla. Realistisesti ammuttaessa, niin se osoittaa ei tonne sinne tonne se mitään ase, eikä sinne ole. Osoita mitä ukkoja rintaa, eikö sinun pitää ei mitä ottaa rintaa? Ei sulla kovia piirissä. No. En mä täältä voi sampua. Mutta ei siinä näy muuta kuin se kärki. Niin siinä ei näy muuta kuin se piippi. Niin. No, sitä mä just hainen. Yleensä niin se alkaa siitä, kun porukka pikkuhiljaa haetaan eri paikoista ja mennään kyydillä sinne tänne tehdashalliin ja sitten aletaan siinä
järkkäämään valoja. Ja siinä aina kyllä tiedetään, että mitä tehdään niin kuin siinä päivänä. Sitten katsotaan paikka, missä kuvataan, ja sitten järkätään sinne valoja. Ja sitten näyttelijät tutustuu käsikirjoitukseen ja lukee sitä ja harjoittelee vuorosanansa. Ja sitten kun on puoli tuntia mennyt, me saadaan kaikki yhdellä tuolla purkkiin ja se on siinä. Mitä se teki? Toi liukastu. No vähän liukastu toi veri. Kyllä liukastu tuon meri. Asiassa se menee vähän eri lailla. Että se on paljon olutta ja juodaan kaljaa. Ja se on aika lailla kaoottinen tilanne. Ai se liittyy siihen, kun tätä kumminkin tehdään huvin vuoksi, niin ei haluakaan tuntea, että on niinku mikään näistä velvollisuutta. Niin kuin, että se on semmoista puurtamista, niin ottaa sellainen iisisti, sellainen löysästi sen alun, eikä sillä että heti kun noustaan autosta, no niin hatataan nyt vittu äkkiä vaan, älä äkkiä voi. Ei mene laskeutua. Ongelmia kuvauspaikalla. Kaljan loppussa vitu. Itkekäämme, kaljan on loppunut. Okei, Aatto. Miksi mä pääsen teidän suomalaisen kyllä ne pahimmillaan saattaa olla erittäin vaivallisia. Jos muu porukka on ihan umpikännissä, niin yritä sinne sitten jotain. Ja yksi laulaa jotain 80-luvun hittibiisiä ja tulee sinne ärsyttää tahalteen sua. Yrität jotain valoja säätämiseen, se on vähän ärsyttävää. Oi saatana. Oh. Älä kuvaa. Parhaimmillaan se sujuu niin kuin tosi hyvin ja niin kuin porukalla on tosi hyvä fiilis. Niin ollaan saatu onnistunut jotain juttuja. Ja sitten, parhaimmillaan se on tosi hyvä. Puija! Ihan vittu hyvä! Näkö arkin täällä ihan vittu hyvä? Minä olin täällä vähän roiskuvet. No suurinta vaivaa ehkä yleensä aiheuttaa se, että jos meillä on jotain, jos me ollaan riippuvaisia jostain ulkopuolisista henkilöistä esimerkiksi, niin mitenkään toisille ihmisille voi niin kuin kertoa sillä lailla hienovaraisesti, että me nyt tarvitaan tätä niin kuin näin monta tuntia, jotain tiloja tai jotain vastaavaa sen autoa tai jotain. Niin kuin, ja siinä se mun mielestä suuri vaiva on, että pystyy pitämään niinku hermonsa ja tälläin, vaikka jos niinku kaikki ei mene niin kuin pitäisi. Ja se ei ole itsestä kiinni. Ajattelee, että jos mä nyt voisin vaan tehdä tämän niin kuin mä haluaisin, niin se menisi paljon paremmin. Tässä, niin kuin, näissä jutuissa on nykyään paljon enemmän, me ollaan oltu niin kuin toisten ihmisten arvoilla. Sillä, että emme olla enää niin kuin ihan riippumattomia kaikesta. Joutuu pyytämään palveluksia ja siinä se niin kuin, se on sitä hankalinta hommaa. Ja se on oikeastaan niinku vieläkin niinku trash-videolla niinku osa sitä kuvaustyöskentelyä, että ei, välillä ei tosiaan tiedetä, että mitä tehdään. Tiedetään se idea, että mitä pitää tehdä, mutta niinku yleensä kuvauspaikalla ne suunnitellaan yleensä ne parhaimmat ideat. Alemmas. No, tossa on vähän vielä alemmas, ihan vähän. No, siinä on hyvä. Onne. Action mun puolesta. Action. N-Y-T. Me ollaan niin kauan tunnettu toisemme ja sillä, että meidän on niin helppo kommunikoida keskenämme, koska niinku, ei kukaan ota nokkiin se, jos joku sanoo, niinku, että haista vittu, että teet toi uudestaan. Tai voi niinku periaatteessa sanoa ihan mitä vaan, koska niinku, vaikeaa kuvitella, että tekisi niinku näin niinku pitkiä projekteja ja isoja projekteja jonkun tuntemattomien ihmisten kanssa, koska se on kuitenkin niinku, se on hyvä, että voi soittaa niin kuin johonkin kaverille niin kuin ennen kuvauksia ja sanoa vaan, että no niin, että lähdetäänkö kuvaan niin kuin tällä. Ettei, siinä ei ole minkäännäköistä semmoista kitkaa niin kuin välissä, että se on helppo. Hätä nyt. Bitch better have my money. Vittu mä tiedän, että sä myit eilen persettä 300. Vittu tilitit vaan satasen. No niin, jatketaan myös kuvauksia. Okei, okay, jatketaan. Haluaisinko tehdä muiden kanssa töitä, niin heti tuli niinku mieltä, missään nimessä. Niinku, aina niinku, mitä enemmän ollaan jonkun ulkopuolisen kanssa, porukan kanssa oltu tekemissä, niin sitä niinku perseempää se homma on ollut niinku, aina vaan vittumaisempaa. Jos puhutaan tästä amatöörivideoiden tekemisestä,
pelimisestä, niin ehdottomasti niin mun mielestä jatketaan pelimistään tällä Trash-videolla. Mä en usko, että me lisää jäseniä kyllä tarvitaan. Eiköhän tää on hyvä posse. Pitäkää vaan vaatteita tuolta. Mä en tiedä, kun täällä rupeaa jotain täysin varustautua. Pitäisikö mun olla joku sen näköinen, mitä mä oon aikaisemmin ollut? Missä se koppala? Ei. Mikä se koppala? Siinä saa mistään vettä. Perinteinen trash-videofilmi on semmoinen, että siinä kiroillaan paljon, tapetaan paljon, puhutaan paskaa paljon. Ja... siinä on yleensä aika hepponen juoni, että sillä ei mitään käsikirjoitusoskareita saisi aikaa. Sillä on jotenkin aina uusi, jotain mitä ei ole ennen tehty. Siinä on semmosia uusia juttuja, mitä oikeastaan koitetaan tehdä, että kukaan muu ei olisi tehnyt ennen. Jaha, lasertykki. Yes. Paljon räävitöntä huumoria ja ehkä niin sorkkimista jotain tiettyjä ryhmiä kohtaan, semmoista kilttiä vittuilua, mutta suurimmaksi osaksi semmoista mahdollisimman mautonta räävitöntä huumoria. Ja... sä saat tän perseeseen pystyyn. Se oli äsken Niltutsen perseessä. Se on aika vauhdikas ja pyritte tekemään niin kuin mahdollisimman semmoinen viihdyttävä omintakaisella huumorilla varustettu. Turpolahdettu teos. Ja lyödään ne kaikki yli sitten nää jutut. Niin kuin, että okei, jos joku on tyhmää, niin tehdään sitä vähän enemmän vielä tyhmää. Ja niin kuin vedetään sitä täysillä läpi ja litra liikaa verta, niin se on hyvä. Niin kuin. Pekka, ei tullut tarpeeksi verta. Mikä väkivalta kiehtoo? No ehkä siinä se, että kun mä yleensäkin katsotaan väkivaltafilmejä, Trash-videon porukka tykkää niistä, niin miksi mistä tehtäisiin? Sit on helppo tehdä. Ja kun sä vaan osaat tehdä hyvin ne veritehosteet, niin se on niin kun, siis helppo, mutta niin kun verrattuna muihin lajityyppeihin, niin sun on sitten, kun sä osaat vaan tehdä se hyvin, niin sun on helppo tehdä niin kun suht koht hyvä filmi. Kaikki on jes. Mä oon valmis. Action. NYT. On siinä sekin, että ei menisi haluttaisi periaatteessa tehdä varmaan mitään draamaa, koska niin miksi? Niin monet tekee jo draamaa. Ja kun nyt katselee jotain draamaleffoja, siis jotain amatööridraamaleffoja, niin on yleensä niin kuin toinen toistaan huonompia. Niitä ei jaksa katsoa, ei niissä ole mitään niin kuin... Niistä puuttuu just se hauskuus. Hauskuus tuossa tekemisvaiheessa ja sinne kattomisvaiheessa, niin se on semmoinen niin kuin, ehkä suurin pointti, niin kuin, minkä takia niitä nyt tehdään. Hei, no niin, nyt täällä rataa ihan vitus. Mä en näe mitään! Ai saa! No, ehkä Trash-videon erottaa muista amatööriryhmistä se semmoinen tinkimätön asenne. Tässä filmissä semmoinen moraalinen asenne, niin kuin, eli mitään moraalia ei oikeastaan harvemmin on niin kuin kenelläkään. Että se on semmoista niin kuin, haista vittu meininkiä niin kuin, ehkä alusta loppuun, mutta ei kuitenkaan sellaista itsetarkoituksellista, että niin kuin, siitä tulisi semmoinen rasite siihen, vaan se on niin kuin, hauskalla tavalla ehkä semmoista anarkistista ja semmoista. Ei mene kuitenkaan tosissaan olla niin kuin, niissä jutuissa. Että... kokemusta meillä ainakin on niin kuin, ehkä enemmän kuin muilla. Ehkä tää porukan just tämmönen yhteisyys, niin kun, että me ollaan niin läheisiä sillä lailla toisillemme, niin kun, että tää ei oo vaan semmonen porukka, niin kun, joka kokoontuu niin kun, vaan kuvauspaikalla ja on sillä lailla juttelee pelkästään niin kun, leffoista, vaan niin kun, me vaan ollaan niin kun, aina niin kun, jossain määrin kimpassa ja käydään baareissa ja istuskellaan ja leffassa ja niin kun, vietetään muutenkin aikaa aina. Samassa porukassa. Älä vie. Mm. Okei, onks sä vaan? Noniin. Action. Mä tiesin, sä olit just niinku taas pussaamassa. No itselle tehdään siinä mielessä, että me varmaan tykätään itse nähdä sitä oman käden jälkeen ja nähdä niin kuin, että hei, että me pystyttiin tekemään toi juttu, että vähän hyvä.
Kyllä me yleensä tehdään niinku ihan oikeastaan kaikki, mitä meille tulee, jos niinku tuntuu vaan niinku hyvältä idealta tehdä. Et ei meillä sillai, ei meidän yleisön ehdoilla niitä leffoja tehdä. Ihan itselle vaan. Ja niinku, mikä tuntuu itsestä hyvältä, niin me vaan mennään sitä ja kuvataan se. Ja sitten, että jos se nyt ei välttämättä näytäkään sitten hyvältä, niin forget about it. Niinku, ei sitä tarvitse sitten tehdä. Niinku. Käykö se täällä usein? Nyt vappu vittuilu! Sä teet just niin kuin mä käsken. Sä päästät nyt pois mut, niin mä en tapasta sua. Miten sitä pitäis miettiä sillä lailla, että vittu, että tehdään tämmönen filmi, että, niin kuin, että mistä ei varmaan niin kuin kukaan tykkää, vai että semmoinen, mistä kaikki tykkää, ei me kyllä ikinä sillä lailla mietitä sitä juttua. En mä nyt tiedä sitten, jos olisi jatkunut niin kuin tää filmin teko vaan samanlaisena, niin kuin mitä se oli alussa, niin kuin, että ne olisi vaan niin kuin itselle tehty ja tota noin, kukaan niitä muu ei paljon näkisi tota noin, eikä tykkäisi ja niitä ei ollenkaan myytäisi ja tällään, niin en tiedä jaksaisiko sitä sitten enää tehdä. Laita sä se sieltä niin. Joo. Musta joku kirja mulla vaan tosta. Tätä se on niinku tissien päällä, kun mä vähän sattuu. Jos esimerkiksi Hermana Hurjen ensi illassa, niin siellä se yleisövaikutus oli kyllä aika melkoinen. Niin kuin, että se oli ihan uskomaton tunne, kun siellä oli yli 100 ihmistä katsomassa niin kuin puolen vuoden uudistuksen niin kuin tuotetta. Ja sitten oli itse niin kuin älyttömän ylpeä sitten, mitä on saanut aikaa ja ollut sillä lailla. Ai ai ai, kun huokas siellä, kun katteli. Niin kuin, ja ihmiset oikeasti nauroi ja taputti niin kuin siinä. Niin se oli niin kuin uskomaton fiilis. Mikä paita? En mä nyt kyllä ihan tosissaan ole. Meni jo. Tässä tää puustus Oskari. Maskeeros Oskari tulee tässä. No ehkä Trash-videolla olisi kehittymisen varaa vielä ehkä tossa tarinan kertomisen saralla ja sitten tietysti näytteleminen silloin tällöin kaipaus pientä viilausta ja tätä sellaista. Toki muissa asioissa me ollaan ihan parhaat. Eiköhän se jatku sillä samalla roskatoiminta väkivaltalinjalla eteenpäin. Mä tuossa jossain vaiheessa vähän pitempäänkin Villelle kitisin, että mä haluaisin, että tehtäisiin yksi tommonen filmi, jossa olisi myöskin niin draamaa mukana sen toiminnan ja väkivallan lisäksi, mutta ei se ole kyllä pätkääkään lämmennyt sillä ajatuksella, eikä varmaan muukaan porukasta. Jätkä Jumalan hallitus hyökkää! Pistakaa! Trash-video varmaan jatkaa aika pitkälti näillä näkymillä, että samalla linjalla, että niinku aina vaan niinku ehkä parempaa mennään teknisessä toteutuksessa ja sitten ehkä jopa niinku juonikuvio alkaa löytyä ja kyllä se pikkuhiljaa löytyy se semmonen aina vaan parempi ja parempi setti. Vuosi sitten ei olisi osannut kuvitellakaan, että yrittää edes tehdä jotain semmoista, mitä me nyt ollaan tekemässä. Että Mies Hermannasta leffassa, niin siinä on semmosia erikoisefektejä ja kuvauksia, mitä me ei oltais niinku edes viittyty suunnitella, koska me pidettiin niitä ihan mahdottomia. Mutta niinku, se just, että sitä miettii, että mitähän sitten vuoden päästä taas osataan niinku tehdä. Sitä niinku jaksaa yrittää harjoitella jotain juttuja, niin huomaa, että hei, no tähän pystyykin tekemään niinku. Semmonen on hieno. Kyllä sitä kaikkea sä joutuu tekemään, että vitu helppo. Että tulee tää elokuva. Kyllä kaljapalkalla melkein mitä vaan tekee. Niin. Ei me olla mitään pitkän ajan suunnitelmia tehty todella. Jos ne joskus sais jollain pienellä budjetilla väsättyä joku vaatimattoma trash-videoelokuva, joka olisi edes viikon jossain teatterilehityksessä, niin sehän olisi vitunut. Mutta ei me niistä paineita ottaa, ei me niitä paremmin ajatellut pitemmälle kuin meneillään olevan filmin ensin. Avaruusleffa me ollaan aina haluttu tehdä, mutta siihen tuntuu, että koskaan ei ole ollut niinku rahkeita vielä ollut tehdä semmoista niinku tarpeeksi uskottavan näköistä avaruusleffaa, mutta semmoinen mulla on ollut aina itsellä, että haluaisi tehdä avaruusleffaa. Nanana itse, että se räjähtää. Et
tietysti tissejä, se on hyvä, että leffoissa on aina tissejä. No niin, tuossa kyllä siisti tehdä semmonen 100 miljoonan dollarin Sleets spektaakkeli, josta ydin tuhon jälkeen sitä Kalikulan valtakunta. Saas purnoin. Pannu. Miten me ollaan julkisuudessa oltu aina siellä täällä? Sehän on ollut hyvin pieniä pätkiä siellä sun täällä ja semmoisella se varmaan jatkuukin. Ja se on ihan hyvä, että ei me nyt odoteta mitään kertaa pysäyksellä yhtäkkiä. Puoli 9 uutisissa vittu trash-video on täällä ja varmaan on täällä, että se voi mennä. Antaa jatkua ihan rauhassa niin kuin omalla painollaan ton homman eteenpäin. Black Wind. Ei meillä yleensä mitään syvää lisäsanottavaa niillä leffoilla, että se on niinku, että katso tää ja naureskele, että älä naureskele ja älä katso, mutta siinä se on se meidän pointti aika pitkä. Ei mitään suuria tarinoita, vaan niinku viihdettä vaan. Noniin. Eiköhän se on räppiä. Joo, sitten tältä. Joo, tässä on räppiä.